6 lähtö on 4-6-5 kohde, avaa Toto 4 pelin. Amerikkalainen ilta ensi keskiviikkona Vermossa lähtöryhmä Lemberisille 2100 metriä, se on käsiohjelman mukainen. Lop 6 Toto 65 spelet, fjärde avdeling Toto Fyras Första, Tjördes program meilitte. Lähtö on liikkeelle ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 Sands Pepper vauhdilla liikkeelle, 4 Jaguar Point vastaa sille, 1 Kaara Adam lähtee myös hyvin liikkeelle ja vauhdilla mennään ensimmäiseen kaarteeseen, 2 Jaguar Point hakee johtopaikan, mutta 4 Sands Pepper haastaa. Se hakeekin nyt johtopaikan, kun on ensimmäisen kaarteen pohjassa, 2 Jaguar Point seuraa, 1 Kaara Adam kolmas sisällä, 4 sisärata 9 Golden Matador, jonka rinnalla 5 Callum, sitä seuraa 3 Franz G, 13 rataa 10 Errol Poco, 11 Jesman Hossa, 6 Shadum näiden sisäpuolella, sitten suosikki 7 Dreambow porukan hännillä sisärataa pitkin. 10,5 on avaus, on puolikas ja kärkipaikka on vaihtunut uudemman kerran, 2 Jaguar Point, kakkossuosikki on kärjessä. Dreambow kääntää nyt viimeiseen ulos, näin sen sisäpuolelle etenee 8 Lisetset Sisu porukan hännillä, 4 Sands Pepper seuraa johtavaa, 1 Kaara Adam kolmas sisällä, 4 sisällä 5 Callum, 1300 metriä matkaa maaliin, toista rataa vetää kolmossuosikki 3 Franz G. Ollaan kaartumassa etu suoralle, 10 Errol Poco, joka on nelossuosikki, juoksee toisessa parissa ulkona, kolmas ulkona 11 Jesman Hossi ja etu suoraa tullaan, neljännessä ulkona suosikki 7 Dreambow ja nyt mennään 1000 metriä 14,0 ja kärjessä on kakkossuosikki 2 Jaguar Point. Viimeinen kierros käynnistyy. 5 sisällä 9 Golden Matador, 6 sisällä 6 Shadum ja porukan päättää toista rataa pitkin 8 Lisette Sisu. 8,5 metriä on tallikaarteesta matkaa maaliin ja 2 Jaguar Point jatkaa kärjessä. 4 Sands Pepper seuraa toisesta ulkoa laukkaa, 10 Errol Poco. Näin 1 Kaara Aleman pääsee puikkaamaan toiseen pariin ulos. Toista rata ensimmäisenä jatkaa 3 Franz G ja 7 Dreambow kaukaa takaa kiriin, mutta kärjessäkin vauhti on hyvää. 2 Jaguar Point jatkaa kärjessä, 4 Sands Pepper on sen takana, 3 Franz G toista rata ensimmäisenä. 15,5 on kolmas puolikas ja 7 Dreambow etenee vauhdilla kohti kärkeä. Sitä seuraa kirissä 8 Lisette Sisu, on runsaat 400 metriä matkaa maaliin ja Dreambowlla on nyt vauhti mylly päällä. 2 Jaguar Point jatkaa kärkipaikalla, 3 Franz G on aivan rinnalla, 4 Sands Pepper johtavanta kanavailla kiritilaa. 7 Dreambow hehkuttaa kolmatta. Ollaan kaartumassa loppusuoralle. 1 Kaara Adamkin on pussissa. Se on toisessa parissa ulkona. Loppusuoralle tullaan ja 2 Jaguar Point johtaa, mutta ulkoa vyöryy 7 Dreambow pitkää. Tuhoisaa kiriä ja siirtyy kärkeen, kun on 50 metriä matkaa maaliin. 2 Jaguar Point on kakkosena, mutta 1 Kaara Adam on saanut kiritilaa ja tulee kakkosmatsiin ykköseksi 7 Dreambow. Viimeiset 500 metriä, 14,5. 10 minuuttia, lähdön seitsemän esittelyyn, defilering om 10 minuuttia.
Korvinen jälleen tällä kertaa voittossa hevonen Dreambow. Etukäteen olikin jo ainakin Tompalle hevosen valmentajalle selvää, että passiivinen taktiikka, olisiko se ihan yksiselitteinen juttu? No oli se silleen jo, että kuitenkin lähtöpaikka oli niin tosi ulkona ja sisäpuolella tosiaan nopeita lähtiöitä, niin sieltä olisi joutunut ajan tosi pitkään tuossa alussa, että heti ajateltiin ihan vaan tuota loppua ja kyllähän silleen vähän hankalaksi menikin, mutta hevonen oli tänään tosi hyvä, että takasuralla tuntui jo, että meillä on tosi paljon vauhtia ja oli niinku virtaa tuohon loppuun kyllä riittämiin ja hevonen teki hyvän juoksun kyllä. Joo, ei näköjään sellaista taktiikkaa nyt löydy, millä tämä ei pärjäisi. Miten se tuntuma siellä ohjaksissa siitä, niin kuin sanoit, kiristä tuli pitkä, mutta meinasko usko loppuun missään vaiheessa? No ei se tietenkään silleen loput tämän kanssa, kun tämä jotenkin tuntuu hyvältä koko matkan. Ja että vähän viimeisessä kurvissa oli vähän semmoista, että miettii, että kuinka kohan tämä täältä lähtee tulemaan tuohon loppuun. Mutta kyllä hevonen heti, kun käännettiin loppusuoralle, niin otti vielä yhden pykälän ja tuntui, että kyllä me voittajan kyvissä istutaan. Miten sitten tästä eteenpäin, oletteko puhunut jatkosuunnitelmista? No sen verran oli puhetta, että kyllä me varmaan sinne Suurholalla välieri, jos vaan kaikki on hyvin, että toivotaan, että hevonen pysyy terveenä, niin päästään ainakin koittaa sinne ja ehkä tämä jonakin vuonna voi vaikka olla finaalissakin, että toivotaan, että hevonen menee koko ajan eteenpäin, niin ehkä nähdään siellä isoissa karkeloissakin. Näin toivotaan, onnittelut. Kiitos paljon. Kuudennen tulojärjestys on 7 Dreambow, 2 Jaguar Point, 1 Carl Adam, Schultvo et Oringsvöldi Mall, lop 6. Amerikkalaisen illan nimikkolähde voittaa 5-vuotias Runa Dreambow, joka jatkaa komeaa menoa. Uran 12 täysosuma tulee ajalla 14.7. Hevosen kasvattaja-omistajat ovat Ville Kuohmo, Jutta ja Aki Nyyssönen, Tom Eriksson valmentaa ja Hannu Torvinen ohjasti tässä jo illan kolmannen voittonsa. Oikein paljon onnea. Ja voittaja onnittelemassa seremoniapaikallaan kuulas Helsingistä Laura, Ilona ja Anna. Viisi minuuttia lähdön 7 esittelyyn defileering om 5 minuuttia.